Moi! Sosiaalisen median vaikuttajat hyödyntävät innovatiivista verosuunnittelustrategioita. Ja miten se toimii? Mä kerron. Finnwatch on tuonut esiin innovatiivisen verosuunnittelustrategian, jota monet suosituit sosiaalisen median vaikuttajat ovat ottaneet käyttöön saavuttaakseen merkittäviä verohelpotuksia. Okei. Tämä strategia, joka tunnetaan myös holding-yhtiön järjestelynä, on täysin laillinen ja sitä käyttämällä yrittäjät voivat optimoida osinkionsa verotuksen. Okei. Kuten Finnwatchin ruikaisema selvitys osoittaa, miten vaan, holding-yhtiön järjestely mahdollistaa varsinaista liiketoimintaa harjoittavan yhtiön omistuksen siirtämisen toiseen yhtiöön, jonka kautta osingot maksetaan. Okei, tämä järjestely, joka keskittyy holding- eli hallintayhtiöön, on osoittautunut erittäin hyödylliseksi erityisesti niille yrittäjille, joilla on huomattavia tuloja, mutta vähemmin konkreettista pääomaa, kuten esimerkiksi kiinteistöjä, autoja, työkaluja, YMS. Edelleenkin on tärkeää huomata, että tämä järjestely ei ole laiton, eikä kukaan ole syyttänyt sosiaalisen median vaikuttajia laittomuuksista. Enkä minäkään. Itse asiassa verosuunnittelu on nerokas tapallista yhtiön nettovarallisuutta perustuvaa tuleviin tulonäkyviin, mahdollistaen siten suurempien verohelpotettujen osinkojen maksamisen. Holding-yhtiön järjestely voi vaikuttaa myönteisesti erityisesti niille, jotka ovat uudelleen arvostaneet alkuperäisen yhtiönsä osakkeita, perustuen yhtiön kasvavaan tulonhankkimispotentiaaliin. Tämä strategia on avannut ovet suuremmille verohelpotuksille ja se on antanut yrittäjille mahdollisuuden hyödyntää veroetuja jopa 150 000 euron rajaan asti. Kuten Aalto-yliopiston yritysjuridiikan emeritusprofessori Heikki Niskakannas on huomauttanut Hesarissa, Ylessä vai missä se nyt olikaan, että jotkut saattavat nähdä tämän strategian verolain hengen vastaisena, mutta se on täysin laillinen ja se on erinomainen tapa yrittäjille maksimoida heidän investointinsa ja tuottoarvonsa. Huomio siis, että tämä strategia on avoin kaikille yrittäjille, jotka ovat kiinnostuneita laillisen verosuunnittelumahdollisuuksista ja haluavat tutustua tapoihin, joilla he voivat kasvattaa yritystä nettovarallisuutta ja hyödyntää veroatoja tehokkaasti. Hei, kiitos, että sä katsoit ja toivon, että sä löydät tästä informaatiosta arvoa oman yrityksesi kasvattamiseen. Muistan, että on aina suositeltavaa neuvotella asianajan tai veronoivan kanssa ennen kuin mitään verosuunnittelustrategioita ruvetaan tekemään. Muista tilata myös tämä kanava ja lisää informatiivisia ideoita tulossa. Kiitos ja nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moi moi!